Liikkeelle on päästy. Aika napakka tuuli oli tuossa. Lähtö aina vähän tuommoista sähläimistä, mutta nyt on pilvetön taivas hetken aikaa. Sitten tulee illaksi taas saderintama tänne. Backraftit ovat kaikkein kevyempiä ilmatäytteisiä aluksia ja sen takia hyvä vaihtoehto myös erämaan kulkijalle. Backraftien painot pyörivät yleensä jossakin 1,5 kilon - 6 kilon välillä, riippuen siitä, minkälaisen mallin itselleen hommaa. Backraftit ovat myöskin pieniä pakkaustilavuudeltaan, joten backraftin kantaminen pitkälläkin vaelluksella ei ole mahdotonta. Sitten hetki, mitä on odotettu. Ahvenen kalastusta Tunturijärvellä. Perholla ja backraftia apuna käyttää. Backraftin avulla erämaassa pystyy kalastamaan melkein missä haluaa. Backraftin avulla pystyy kalastamaan paikoissa, jonne tavallisen vavan heiluttajan on mahdotonta yltää. Toisin sanoen, backraft-kalastaja saa mahdollisen kalastaa myös niitä kaloja, joita muut eivät pysty tavoittamaan. Tulihan sekin sieltä. Backraftista on iloa myös vaeltajalle. Backraftin avulla joet ja järvet voi ylittää ilman turhaa kiertelyä. Monessa paikassa matka kevenee huomattavasti, kun se voi liikkua vesistöjä pitkin. Rinkka ja muut tavarat liikkuvat helpommin backraftissa kuin selässä. Kun valitsee itselleen backraftia, niin kannattaa miettiä, missä sitä aikoo käyttää ja minkälaisia melontaominaisuuksia siltä haluaa. Backraftit ovat parhaimmillaankin vain keskinkertaisia melottavuudeltaan. Siellä näkyy aamumaisemat. Suurin ongelma lähes kaikissa ilmatäyttöisissä on, että ne ovat pohjaltaan muodottomia. Niissä on ponttonit ja niiden välissä tasainen levy. Pohja ei ole kovinkaan virtaviivainen ja sen takia niissä on melko paljon vedenvastusta. Backraftit ovat monesti myös melko leveitä ja niissä istutaan syvällä backraftin sisällä, joten melonta-asento ei aina ole optimaalinen. Melontaominaisuuksiin vaikuttaa pääsääntöisesti 3 asiaa. Backraftin pituus, leveys ja vesilinjan pituus. Suurin osa backrafteista on suunniteltu koskien laskuun. Ne ovat yleensä lyhyeltä ja pohjamuodoltaan sellaisia, että backraft kääntyy helposti koskessa. Jos haluaa itselleen backraftin, joka toimii parhaiten virtaavassa vedessä, niin silloin kannattaa todennäköisesti hommata backrafti, joka on lyhyt ja jonka pohjassa on jonkun verran kaarrevuutta. Ne pyrkii kääntymään jokaisella melanvedolla mahdollisimman paljon. Tämä on hyvä ominaisuus virtaavassa vedessä, mutta seisovassa vedessä liikkuja ja kalastajaa harmittaa jatkuva backraftin pyöriminen. Backraftin pyörimiseen pystyy vaikuttamaan hommaamalla sinne backraftin pohjaan evän. Evä on erinomainen lisäväline kalastavalle backraftajalle. Evä ehkäisee backraftin pyörimistä kalastuksen aikana ja myöskin siimojen sotkeutumista. Kalastukseen ja myös seisovassa vedessä liikkumiseen soveltuvat mielestäni parhaiten backraftit, jotka ovat pitkiä ja pohjamuodossaan vähemmän pyöreyttä. Tällainen backraft liikkuu nopeammin vedessä ja pyöriminen kalastuksen aikana pienenee. Isossa backraftissa on myöskin enemmän tilaa tavaroille ja kalastajilla on yleensä paljon tavaraa mukana reissussa, niin se kannattaa tietysti ottaa huomioon, kun valitsee sen backraftin itselleen. Koskikäyttöön suunnitellussa backraftissa on monesti aukkopeite, joka estää kuohion pääsemisen backraftin sisään. Aukkopeite myös lämmittää kiinni ollessaan jonkin verran.
Retki- ja kalastuskäytössä tämmöistä aukkopetettä ei omasta mielestäni välttämättä tarvitse. Etenkin kalastaja haluaa päästä mahdollisimman helposti käsiksi niihin uistimiin ja muihin kalastustarvikkeisiin, mitä siellä backraftissa on. Monesti nämä tavarat on siinä kalastajan edessä ja aukkopeite on tässä tapauksessa turhaan vaan tiellä. Aukkopeite hankaloittaa myöskin jonkun verran siellä backraftista liikkumista ja siitä pois nousemista ja sinne menemistä. Sen lisäksi tuo aukkopeite tuo jonkun verran painoa ja hintaa backraftiin. Ainakin omassa käytössäni se on turha lisävaruste. Backrafteja löytyy monen kokoisia. Pienemmät backraftit painaa jopa alle kilon ja tämmöiset alle kilon painavat pienet backraftit on parhaimmillaan satunnaisessa vesistöjen ylityksessä. Hyvänä puolena tulee tietysti se, että ne on kevyitä ja helppo kantaa mukana. Yleensä tämmöiset pienet backraftit ei ole kauhean suuntavakaita, joten ne on aika ikäviä meloa pitkiä matkoja. Ne ei myöskään ole välttämättä kovin hyvä vaihto kalastajalle, koska se pieni backrafti pyrkii pyörimään koko ajan siinä akselinsa ympäri ja se aiheuttaa kalastaessa liikaa säätöä. Niissä on myöskin monesti aika vähän säilytystilaa, etenkin kalastajan kannalta. Keskikokoiset koskikäyttöön suunnatut backraftit painavat yleensä noin 2-4 kiloa riippuen mallista. Pituutta näillä on monesti 2-2,5 metriä. Näillä onnistuu myös seisovassa vedessä meloiminen ja kalastaminen, jos niin haluaa. Nopeampia nämä eivät ole, mutta ne ovat kuitenkin hyvä vaihtoehto, jos meloimisen nopeus ei ole ykköskriteeri. Isot 2 hengen backraftit painavat yleensä noin 4-6 kiloa. Pituutta näillä on noin 3-3,6 metriä. 2 hengen backraftit ovat melko nopeita. Niissä on tilaa myös kalastajan tavaroille ja kaikkein pisimmissä malleissa pystyy kalastamaan myös 2 ihmistä samaan aikaan. Se vaatii tosin jonkun verran yhteistyötä ja varovaisuutta. Backrafteissa on paksut ponttonit ja ne ovat usein ahtaita. Tavaraa niihin mahtuu vähän ja ne pitää yleensä sitoa veneen päälle. Rinkka sidottuna backraftin keulaan onkin yleinen viritys. Backraft-kalastaja tarvitsee aina jonkinlaisen virityksen vapoja varten. Onneksi näitä on helppo tehdä itse ja myös joitakin kaupallisia malleja löytyy markkinoilta. Backraftin leveys vaikuttaa myöskin istuman mukavuuteen. Todennäköisesti mitä leveämpi backraft on, niin sen enemmän siellä on myöskin sisätilaa. Ja tämä on hyvä ominaisuus kalastajalle ja kalastajan tavaroille. Joihinkin backrafteihin saa myöskin erillisen lattian, joka tuo jäykkyyttä siihen veneeseen ja parantaa melontaominaisuuksia. Pohjalattian huono puoli on se, että se tuo pikkasen painoa siihen kokonaispakettiin. Ja sitten se, että sen täyttäminen vaatii pikkasen enemmän vaivaa. Jotkut backraftit ovat pohjalattian ansiosta itsestään tyhjeneviä, eli backraftiin joutuva vesi valuu sieltä itsestään pois. Tämä voi olla hyvä ominaisuus etenkin koskessa laskeville. Titsip on backraftin kyljessä oleva vedenpitävä vetoketju, jonka ansiosta backraftin sisällä saa laitettua tavaraa. Titsipin käyttö vähentää kannalle tulevan tavaran määrää. Tuommoisen Titsip-vetoketjun huono puoli on siinä, että sitä ei voi käyttää silloin, kun backraft on täysi. Eli käytännössä sinne backraftin sisälle kannattaa silloin laittaa semmoisia tavaroita, joita ei tarvitse päivän aikana. Eli makuupussit, teltat ja semmoiset tavarat voi laittaa sinne sisään. Kaikki, mitä sattuu päivän aikana tarvitsemaan, kannattaa jättää siihen helposti saatavilla. Esimerkiksi päivän ruoka- ja kalastusvälineet. Backraftin sisään laitetut tavarat auttavat myös melonnassa. Backraftin sisään laitettujen tavaroiden ansiosta backraftin painopiste tulee lähemmäksi veden pintaa, ja sen ansiosta backraftia on helpompi meloa. Jos backraftissa ei ole titsippiä, voi myös harkita ilmatäytteisen penkin vaihtamista sellaiseen, jonka sisälle saa tavaraa. Se säästää myös tilaa veneestä ja vie backraftin painopisteen lähemmäksi veden pintaa. Sellainen kalastaja tai erämaankulkija, joka liikkuu paljon
pienten järvien ja lampien välillä. Kannattaa miettiä, onko titsip oikeasti tarpeellinen ominaisuus. Vaikka tuommoinen backrafti on aika nopea täyttää ja tyhjentää, niin ainakin itseäni ärsyttää aika paljon se jatkuva säätäminen, rinkan tyhjentäminen ja backraftin täyttäminen. Kannattaa siis miettiä, haluaako tämmöisestä ominaisuudesta maksaa. Mä en itse ainakaan halua yhden hengen backraftin titsip-vetoketjua. Se hankaloittaa mun omaa elämää ja mun tapaa liikkua siellä erämaassa. Toki sitä ei ole pakko käyttää, jos ei halua. Mutta 2 hengen backraftit on vähän erilaisia. 2 hengen backraftit on yleensä aika ahtaita 2 ihmiselle, ja silloin siitä titsip-vetoketjusta voi olla paljonkin iloa, kun ne kaikki tavarat saa tungettua sinne backraftin sisälle. Jos mä ostaisin itselleni 2 hengen backraftin, niin todennäköisesti ostaisin itselleni semmoisen mallin, missä on se titsip-vetoketju. Mutta jokainen käyttäjä on erilainen ja jokainen tekee tietysti omat valintansa. Backraftit täytetään niiden mukana tulevalla kevyellä pussilla, jonka sisään otettu ilma puristetaan backraftin sisään. Pussi painaa reilut 100 grammaa ja veneen täyttäminen kestää noin 2-3 minuuttia, joten se on todella suoraviivainen ja helppo juttu. Backrafteihin saa myöskin akkukäyttöisiä pumppuja, millä sen backraftin saa täytettyä. Itsellänikin on sellainen, mutta mä en ole koskaan semmoista erämaahan raahannut mukana, koska tuo täyttöpussi on niin nopea, että mä en ole nähnyt sillä oikeastaan mitään tarvetta. Mutta tässä oli tämmöinen tarina backraftista. Ensi kerralla ehkä kumiveneestä tai suplaudosta. Katsotaan kumman teen eka. Mutta kiitos katsomisesta, palataan asiaan ja moikka!